Lapsen oma hoitaja vaihtuu tiuhaan tahtiin. Tutkija varoittaa, että tällaisen pätkähoidon takia lapsen sosiaalinen kompassi voi mennä rikki. Tässä keinuu Iina 2,5 vuotta. Elokuussa keikkui koko Iinan maailma. Espoo kilpailutti päiväkodin hoitajat ja tuttu hoitotäti katosi. Häntä ei näkynyt enää missään. Lomilta kun tuli takaisin, niin olikin uudet aikuiset siellä. Hoitotädin katoamisen syy on raha. Toinen palveluyrittäjä tarjosi hoidon pikkuriikkisen halvemmalla. Vanhempana en ymmärrä sitä, että joku prosentin murto-osa on se syy, miksi vaihdetaan koko henkilökunta niin kuin pienen lapsen elämässä, johon hän on just tottunut. Iina ehti olla hoitopaikassaan vain 8 kuukautta, kun hoitajat vaihtuivat. Hoitajien vaihtuminen vuoden välein on uhkana yhä useammassa kunnassa, kun ne rahapulassaan kilpailuttavat palvelujen tarjoajia. Asiantuntijan mielestä pikkulasten hoitajien pitäisi olla pysyviä. Hoitajavaihdoksia ei pitäisi olla laisinkaan alle 3-vuotiailla ja yli 3-vuotiaillekin nämä hoitajavaihdosnivelkohdat pitäisi hoitaa niin kuin erittäin hyvin. Rusanen varoittaa, että varhaislapsuudessa hylkäämisen tunteita jatkuvasti kokeneista lapsista voi kasvaa aggressiivisia aikuisia. Se johtuu siitä, että hoitajien vaihtuessa lapsen sosiaalinen kompassi voi mennä rikki. Jos tämä kompassi on rikki, niin luonnollisesti silloin myöskään nämä sosiaaliset suhteet eivät onnistu sillä tavalla kuin että jos olisi kehittynyt turvallinen kiintymys.